Tätä voi syödä 3 viikkoa, kun ei pure tikkua. Seuraava periaatteena! Vain maailman laulaja poikia, toki kaikki me ollaan kai. No niin, toki niitä me ollaan kai. Jos rinnassa sointi on oikea, heti ilmoille laulu sai. Niin kai, heti ilmoille laulu sai. Sillä niinhän se on, eiks juu? Juu. Kun on jengoissa justiin suu. Juu. Silloin on tie menin suora ja selvä ja kaikki jo onnistuu. Jos ponnistat tyylillä roimalla ja kroppaasi luotat vaan. No niin, jos kroppasi luotaa vaan. Niin onnesi valloita voimalla, se ei palvele kuviakaan. Niin kai, ei se palvele kuviakaan. Sillä niinhän se on, eiks juu? Juu. Kun on jengoissa justiin suu. Juu. Silloin on tie meni suoraan ja selvä ja kaikki jo onnistuu. Jos tyttö sun kaulaasi kapsahtaa, siinä hellästi puristaa. No niin, vai siinä puristaa. Ja länget kun lukkohon napsahtaa, niin käärmeenä kuristaa. Niin kai, niin käärmeenä kuristaa. Sillä niinhän se on, eiks juu? Juu. Kun on jengoissa justiin suu. Juu. Silloin on tie meni suoraan ja selvä ja kaikki jo onnistuu. On elämä markkinatuuria, välin antaa se välin ei. No niin, vai anna se välin ei. Ja joskus kun toivoet suuria, silloin onni jo myötään vei. Niin kai, ja silloin jo myötään vei. Sillä niinhän se on, eiks juu? Joo. Kun on jengoissa justiin suu. Joo. Silloin on tie meni suoraan ja selvä ja kaikki jo onnistuu.